Nälkä. Kai tässä olisi nälkä joka hisen. Et sä ymmärrä, että meillä on konkka niskas. Haetaan jotain kaupasta. Ei varmaan haeta. Entisetkin on maksamatta. Kauppias ei enää edes tervehi, vaikka kui lyhyes hammeesmäät ja vaikka kui hymmyilet. Hei, mä en osaa noita, mä en jaksa ja oi, noi alkaa ahdistaa. Se on pakko nyt. Kuule, mikä tää vekseli on? Pysäköintisakko ulosotto, sehän meillä on edes auto. Tuon vekselin mä takaisin yhdelle tuttavalle ja... Pysäköintisakko, se on ihan yhden nobody juttu. Vai niin? Kuule, minusta alkaa tuntua, että myö ei sovita samaa mökkiä. Mikä ei toimi? Mie lähen, mie mä vaikka johonkin solluun, vaikka miten ankiaa olisi. Hei Vappu, älä lähde. Eihän mä pärjää täällä. Keksitään jotain. Mitä tässä on keksimistä? Ei tässä ole nyt enää mitään. Kaiko mänt. Yhtään latin lattia ei ole rahaa. Ihmisiin narutettu, työtä tehty kuin hullut. Mikä ei auta. Kun ei sillä itsellä ole. No, kavereilta. Tai vanhemmilta, pankista. Mitä sä sanoit? Missä pankinjohtaja? Anteeksi, missä hän teillä on pankinjohtaja? Tuo perään. Ihan kiitos. Päivää. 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 Miten voin olla avuksi? No. Monellakin tavalla. Joo, meillä olisi tämmöinen asia, kun me tarvittaisiin 50 000 lainaa tämmöisiin omiin menoihin, että miten on, että saataisiko. Vähän tarkemmin, minkälaisia menoja nähdään? Tämäkin iso summa. No ihan henkilökohtaisiin menoihin. Onko niin tarkemmin? Vähän tarkemmin. No ei, tässä sitä nyt on monennäköistä menoa, niin. Niin. Ei sillä lailla osaa niinku eritellä niitä. Että saisiko sitä? No onko teillä minkälaisia vakuuksia tai takuita? Mitäs ne on? No, ei meillä oo. Ne on semmosia, että... Ei meillä oo semmosia, että se pitäisi tulla ihan tälviisiä kylmiltä. Ei se kyllä ihan pelkällä teidän omalla nimellä. Ai jaha. Onnistu. No mut kuule, hei. Hetkinen. Mulla olisikin kuulkaa semmonen toinen idea, kun on kytenyt pitkä aikaa. Tämmönen, kun annas vähän tätä kynnää, niin Semmonen tää Karjala-puumi on nyt niin kuumanna käyvää. Ja ajattelet tämmönen perinneruokaravintola. Kuule, Karjalaa paistii, Karjalaa piirakkaa, ei alkoholia. Sekin kuule voisi tulla vaikka tarjoilemaan sinne kuule, jos sulla on joutoaikaa, niin kuutamokeikkaa tuu tekemään. Me maksetaan, kato, kaikki pimiä. Se olisikin hyvä. Ja kato, eineksiä, myö tilataan lyhyen mikroon, niin se mennään, kun väärä raha, vähän kastiketta siihen joukkoon, niin se on oikein eksoottista. Jos nyt lasketaan, että vuokra nyt, mitähän se olisi. No. Kyllä teillä täytyisi olla jotakin vakuuksia siihen ja kokemusta tämmöisen. No mitä, että me, jaa, no sitten, antaa sit olla vaan. Me ei saada muualle. Lainaa. No, eikö se nyt sinun selväksi on tullut? Pohja. Joo, antaa olla vaan. Ikävä ihminen, näkemiin. No, näkemiin. No. No, sinua harmittaa, kun me rikastuttaa kuulla. Kahan se ikävä ihminen on. Olisit mulle kertonut tämän loistavan ideas, kuule, niin mä olisin voinut markkinoida tämän pankinjohtajalle vähän sivistyneemmin. Mutta sä, kuule, taas otit tämän Karjalan murteis ja Karjalan piirakat. Sä oot okei, Karjalan piirakka koko ennen. No, kuule, sä et antanut käyttää maisensia, kuule, avuja, niin tää on ehtymätön arkku, mikä mulla on. Kuule, mie niin. Toivoisin, että sun lompakkoiskin olisi ehtymätön arkku, niin tässä ei olta. Kuule, sä oot nyt hiljaa. Sä et huomannut edes sitä kontaktia, mikä mulla on sen pankinjohtajan päivällisen, olisi voinut kutsua. Jostain se olisi nyt hintaa revittävä. Niin. Mut jos hakeudutaan johonkin tahoihin, niin mä hoidan sit edustuksen. Mihin tahoihin? Ei tässä oo mitään tahoja. Kuule, se on nyt ryhdyttävä raakaa työhön. Laivoja siivoamaan. Älä nyt untana, ei kuulu mun toimenkuva. Mut hei, entäs paperin keräys? Sillähän me kouluukin hommattiin telkkari. Ja että kierretään ihmisten ovilla pennin päiväpalkalla, ei varmaan lähde. No entäs pullokeräys? Siinä ei huoli mennä sisään, voi kulkea metissä ja kavuilla. Viiskyt penniä pullo. Tolla laskumäärällä me kierretään hei 10 vuotta. Rupee suoraan vetää kolina. Elä nyt on niin negatiivinen, et siellä muista, että tää soppa on siu syytä. No se on niin älyttömiä noin sun ehdotukset. Hei, entäs se kierrätys? Viedään täältä vanha kama pois ja otetaan uutta tilaa. Mitä se nyt auttaa? Kuka tässä nyt on pönttö? Hei, mut se kierrätys. Niin. Nyt mie tiiän. Me pannaan meidät kierrätykseen. Tai siut. Mitä? Siis muuta on se hullu. Ei tietenkin siut, kun se on tuhlat. Mie tiiän kuule, me pannaan lehteen ilmoitus. Tää on hieno idea. Päiväkahvi seuraa, niin kuin muutkin. Ja ehkä siu ei kuule juuri kiertääkään, jos me löytää sopiva yksi rikas uhri. Mihin lehteen? Ei toi on vähän epäilyttävää. Hei!
en rupee itteeni myymään. Nehän tahtoo siis... Kuule, mä en rupee. Ei, kun myös selitetään, että siet semmoista, että niin. Siellä vaan niinku juttu seuraa, laskui vastaa. Ja kuule, myö pannaan siusta oikein hieno iso kuva, kuule, etusivulle. Niin, vieti vaatimuksia. No, ainakin komea. Mm-hmm. Ja rikas. Tai pannaan vakavarainen, niin ei vaikuteta ahneelta. Joo. Ja normaali. Mikä normaali? Normaalit on naimisissa. Me pannaan sopusu. Täydellinen vartalo. Joo, ja naimaton.